Vasta nyt siihen. Kunnioitella pelaan tikkaa täällä päin. Kaikki ei pääse valitettavasti. Ja niin siellä puetaan. Aivan oikein. Niinhän. Tässä ne oikein sinä sessaat siinä. Ja minä en kestä yhtään, kun minä täällä kaivan tämmöisiä tipuja täällä päin. Nyt se loppu tällä kertaa, kiitos. Kaikki on rullaa mattoa niin, vai piskaankaan sitä mattoa takaisin. Ai ei vai, kyllä se mulle läpi piskaa mattoa. Niin on edelleen, mulla on molemmat tikut tässä näin. Ja, meillä on bisnesasioita tänään. Vai onko täällä bisnesasioita vai onko kirjeitä? Ei mitään kirjeistä on kysymys. Me ei ole mitään nopeita, kun meillä on kaikki mennyt sekaisin. Hetkoni, missä me ollaan? Ja me ollaan täällä huoneessa. Jaa, mitäs muuten teille kuuluu? Jaha. Lopettakaa nyt toi sessätys siellä. Jaha, tikkapuissa juo hatutiin. Sillä lailla. Niin mullakin. Se oli siinä.